Hei! Onko mun mikki päällä? On. Jes, mahtavaa. Näin dynamiikka toimii. Tervetuloa Kerhotaloon. Näin mä sanon aina 2 kertaa viikossa, kun me julkaistaan meidän podcastia. Kerhotalo on tila, jossa kaikki aiheet yhteiskunnan ja ihmissuhteiden välillä on tärkeitä ja kaikki tunteet sallitaan. Niin kuin pyrkimys muuttaa maailmaa yksi aihe ja yksi kritiikki kerrallaan. Ja sillä matkalla ollaan. Kyllä. Jos te olette kerholaisia jo valmiiksi, niin te ette ole kuullut ikinä näin sujuvaa aloitusta. Joten nauttikaa tästä. Tämä on myös Emmi Nuorgam roastaa Laura Haimilaa Maailmankylässä festivaalilla. Kyllä. Hei, ihana nähdä teitä täällä. Jos siellä on joku vielä takana, niin täällä edessäpäin on muutamia paikkoja, mihin mahtuu istumaan. Ja me ollaan ilmeisesti myös jossakin live-systeemissä niin, että kaikki tuhannet ja miljoonat ihmiset, jotka katsoo tätä kotoa tai mökiltä tai mistä ikinä katsookaan, niin mahtavaa, että olette täällä. Mutta Kerhotalo syntyi siis reilut 3 vuotta sitten. Me päätettiin Lauran kanssa, että me ollaan cooleja tyyppejä ja että meidän pitäisi ehkä olla ystäviä. Niitä mä kysyin Emmiltä, että voit sä olla mun ystävä. Niin. No tässä oli tää oli vaikea tilanne, kun mä asun Tampereella ja hän asuu Helsingissä. Meidän piti käydä sellainen niin kuin keskustelu, niin, että ollaanko me valmiita etäystävyyteen. Ja me oltiin. Ja sitten niin kuin kaikissa ihmissuhteissa alussa, niin tulee semmoinen uskomaton hyperfokus siihen tyyppiin ja semmoinen ihastumisvaihe ja kaikki tuntuu säkenöivältä ja ihanalta ja upealta. Ja myös meidän ihastuminen tuntui siltä. Ja sitten me ajateltiin, imperfektissä. Kyllä. Sitten tiedätte, miten pitkissä suhteissa käy. Niin, kun me eri sängyissä. Mutta sitten me ajateltiin, että Herra Jumala, kun nämä meidän keskustelut on niin älykkäitä ja säkenöiviä ja me ollaan niin upeita, että miksi me käydään näitä vaan kahdestaan. Että eihän tässä ole mitään järkeä, että me pidetään nämä itsellämme, että siis kaikkien muidenkin pitäisi kuulla nämä meidän tutustumiskeskustelut ja kaikki muut. Ja näin me sitten tehtiin. Siitä syntyi Kerhotalo. Ryhdyimme istumaan ensin alas Instagramin äärelle ja sitten podcastin äärelle, kun Laura oli saanut tarpeeksi vakuutettua mua siitä, että näin kannattaa tehdä. Ja tämä oli minulle merkki siitä, että olisi hyvä istua tänäänkin. Kyllä. Mä ajattelin, että se oli merkki. Sä mainitsit istumisen. Mä ajattelin, että nyt nojatuoli kutsui sen verran, että pakko istua tuo. Kyllä, mutta me ajateltiin niin, että niissä meidän ensimmäisissä keskusteluissa, tai itse asiassa kaikissa keskusteluissa tähänkin saakka, niitä oli tärkeää käydä sen takia, että mä en ollut ikinä nähnyt enkä kuullut itseni kaltaista ihmistä puhuvan julkisesti missään. Ja toisaalta Lauralla oli vähän sama kokemus ja Lauralla oli myös kokemus siitä, että hänen niin kuin radioformaattina oli jossain määrin rajoittanut häntä. Ja mä oon pahoillani siis tästä kolinasta. Se kuuluu siitä, kun mulla on korvakorut, mitä mä en suostunut ottaa pois. Koska pitää olla ensisijaisesti tosi hyvän näköinen täällä lavalla, koska ja täällä on kaikkia... rohkeasti sanoa ei. Kyllä, ja rohkeasti vetää rajat. Minä vedin rajat tähän ja te joudutte kärsimään siitä. Olen siitä pahoillani. Sitten jos tämä menee ihan sietämättömäksi, niin sitten sanotte ja mä oon valmis muuttamaan mielipiteitäni niin kuin Kerhotalossa on tapana. Mä tässä kohtaa sanon tekniikalle, että meillä ei muuten näy sitten kelloa täällä, että mehän me ei poistu täältä sitten, kun toi kello lähtee käyntiin, että te annoitte just meille sopivasti lisäaikaa. Kyllä, mutta Jes, loistavaa. Ehkä mä nyt otan tämän korvakorun pois, kun häiritsee tää itseäni niin paljon. Mutta Laura, mitä sä ajattelet, mikä on niinku sun mielestä ollut ensimmäinen rohkea hetki Kerhotalossa? No kuten sanottu, niin silloin kun Kerhotalo käynnistyi, niin mä olin justiinsa saanut 2 päivää aikaisemmin tiedon, että hei, että Radio Helsinki lopettaa vaikeiden koronavuosien jälkeen teidän ohjelmaa, että kaikkea hyvää sulle Haimila, että yritä pärjätä. Oli ehkä vähän nujerrettu olo ja sellainen fiilis, että nyt media-ala on lopullisesti hylännyt mut radio- ja media-ammattilaisena. Ja koen, että ehkä tilanteessa, jossa on semmoinen pitkäaikaistyöttömyys edessä, niin tuntuu ehkä semirohkealta alkaa haukkua siinä sitten kaikki kaupalliset mediatalot ja kertoo, kuinka epäeettistä tosi TV-ohjelmaa te teette ja kuinka teidän täytyisi kantaa vastuu teidän ohjelmista ja sisällöistä, ketä siellä esiintyy, miten ne esiintyy. Että
siinä samalla kun lähettää sähköpostia, että täällä on tämmöinen media-ammattilainen vapaalla jalalla, niin ei ehkä välttämättä ollut paras CV se, että kertoo, että teillä on muuten avoimen naisvihamielistä sisältöä teidän tuotannoissa ja niin kuin ehkä se on semmoinen, että kun itkee sitä Instagram-ruudulla, että musta tuntuu, että kukaan ei pidä mua ammattilaisena tai halua mua töihin mihinkään, niin aika harvoin pystyy olemaan niin haavoittuvainen edes niin kuin lähimpien ystävien edes. Meidän ensimmäinen kerhotalokeskustelu on koskenut siis selviytyjiä, Aki Mannista, Nelonen Mediaa, tuotantoyhtiöitä. Heidän vastuuta. Heidän kykyä reflektoida, käydä julkista keskustelua, turvallisempia tiloja, työskentelytapoja, joilla tosi TV-ohjelmia tehdään. Ja siis ironistahan tässä oli se, että mehän molemmat toivottiin siis, että me työllistyttäisiin näihin paikkoihin. Että nämä on niin kuin meidän tulevia niin kuin työnantajia. Ja läpi tämän 3 vuoden ajan mä oon ollut freelancer-suhteessa Yleisradioon ja sitä ennen olin siellä palkkalistoilla siis työntekijänä ja Laura on ollut myös Ylellä töissä. Me ollaan oltu itse asiassa samassa työpaikassa, mutta eri aikoina. Ja läpi näiden niin kuin 3 vuoden ajan me ollaan myös aika voimakkaasti kohdistettu kritiikkiä Yleisradioon ja Yleisradion toimintaan, ohjelmavalintoihin, erilaisiin keskustelun avauksiin ja jälleen kerran niihin työskentelytapoihin, representaatioon ja tekijyyteen ja niin edelleen. Ja joku toinen saattaisi ehkä suhtautua työnantajaansa sillä tavalla, että minäpä silittelen tässä ja kiittelen ja ylistän työnantajaa niin kuin onnistumisista. Ja on me sitäkin tehty, mutta enemmän me on tehty ihan päinvastoin. Joo, kyllä mä välillä huvitun siitä, miten keskeneräisesti ja ajatuksen alkulähteillä me avataan mikrofonit, että me ei niin kuin jäädä pureskelemaan ja me ei jäädä pohtimaan sitä, että mistä meidän fiilis syntyy, vaan me luotetaan aika vahvasti siihen meidän omaan näkemykseen, ja siis uskokaa tai älkää, niin näkemys syntyy siis myös hyvin nopeasti, joka niin kuin on koko kerhotalon ehkä ydin. Niin, me luodaan näkemys ja sanotaan se niin kuin avoimen keskeneräisesti, että maailma on täynnä tosi valmiiksi pureskeltua ja valmiiksi tehtyä tekstiä ja meidän pyrkimys on siihen, että myös sellaiset niin kuin, keskustelun avaukset, jossa kaikkea ei ole taustotettu ja kaikkea ei ole valmiiksi pureskeltu, niin ne on niin kuin sallittuja. Ja mä ajattelen niin, että se keskeneräisyys on nimenomaan se meidän juttu ja se liittyy tosi olennaisesti myös siihen rohkeuteen. Ja me on säilytetty, mulla on semmoinen niin kuin maailman hirvein siis aforismitaulu vessan seinällä, jossa lukee jotain, että ilman pehmeyttä ei voi olla rohkeutta tai muuta vastaavaa. Siis se on outo paikkavalinta myös sille taululle, mutta siis me on niin kuin säilytetty rohkeus kuitenkin olla herkkiä ja tietämättömiä asioista. Ja tämä ei liity vaan pelkästään siihen instituutioiden kritisoimiseen tai median kritisoimiseen tai yhteiskuntakritiikkiin, vaan tämä liittyy myös meidän henkilökohtaiseen elämään ja valintoihin. Ja on ehkä vastoin kaikkia työelämän kirjoittamattomia ja kirjoitettujakin sääntöjä työskennellä vakavasti uupuneena ja puhua siitä ääneen. On siis täysin niin kuin työelämän kirjoittamattomien sääntöjen mukaista työskennellä vakavasti uupuneena, koska se ei ole diagnoosi ja sille ei voida mitään muka työpaikoilla tehdä. Mutta se, että puhutaan siitä ääneen, niin se on ehkä poikkeuksellista. Ja mä oon esimerkiksi viime syksynä ollut 2 kuukautta sairaslomalla mielenterveyden vuoksi. Ja samaan aikaan, kun mä oon ollut sairaslomalla ja myös julkisesti kertonut olevani sairaslomalla, olevani työkyvytön ja puhunut podcastissa siitä, miten mun työkyky on alentunut ja niin edelleen, niin me on samaan aikaan käyty neuvotteluja siitä, että jatkuuko meidän podcast. Ja niin kuin meidän on pitänyt luottaa siihen, että vaikka me ollaan näin rehellisiä ja vaikka me kerrotaan siitä, että meillä ei nyt mene hyvin tai mulla ei nyt mene hyvin, niin että me saadaan silti jatkoa tälle, että meissä on jotain niin merkityksellistä ja niin omintakeista ja niin
rohkeaa, maailmaa muuttavaa, että se heidän kannattaa ottaa riski edelleen siitä, että meikäläisen mielenterveys rakoilee. Ja se on ihan ok rakoilla, kun kaverinkin mielenterveys rakoilee vieressä. Kyllä se niin kuin erityksen koetuksella on ollut itselläkin 2022 loppuvuodesta erosin pitkäaikaisesta suhteesta ja yhtäkkiä huomaan, että mun parisuhdestatuksen muutoksesta on kiinnostunut iltapäivälehdet, joka kertoo enemmän mun mielestä iltapäivälehtien tilasta kuin ihmissuhteeni kiinnostavuudesta. Mutta mehän oltiin toisaalta myös monta vuotta haaveiltu, että me päästäisiin iltapäivälehtiin. Ansaittu media on tärkeää. Kyllä. Joo, mutta se oli tosi ahdistavaa ja shokeraavaa, että omaa yksityiselämää riepotellaan ja siitä tulee jotenkin niin kuin kansan huvia. Ja tuntui siltä, että okei, mä en halua tästä puhua mitään, kunnes olikin hetken myöhemmin silleen, että itse asiassa mähän haluan ottaa kontrollin mun omista yksityisasioista ja puhua niistä mun formaatissa ja meidän kesken. Ja sit musta tuntuu, että yhtäkkiä mä oonkin sillai, kaikessa eroyksinäisyydessäni, niin mä oonkin sillai tuhansien ihmisten halauksessa, ettei mitään hätää. Ja samankaltainen tilanne oli, kun menetin pitkäaikaisen elämän kumppanin ja rakkaan koirani sillai päivänä 1 ja päivänä 2 me nauhoitetaan podcastia, jossa tämä tunne tulee sillai todella autenttisesti ulos. Ja niin, mä ajattelen, että kyyneleet, jos jotkin maailmaa muuttaa, ja niitä kyyneleitä me ei ole kyllä niin kuin sillai säästelty. Niin, ja olisi ollut jotenkin outoa, koska Irma oli niin iso osa myös kerhotaloa. Ja hän on siis se koira, ei mun eksä. Kyllä. Ja nyt sitten min Armi, joka on hänen seuraajansa, myös koira, ei uusi ihmiskumppani. Niin olisi ollut tosi outo ratkaisu yrittää jotenkin siivota ne niin kuin menetykset pois. Ja mä ajattelen niin, että esimerkiksi se surujakso, missä me puhutaan kaikesta siitä sun viimeisestä matkasta eläinlääkärille Irman kanssa, käydään niin kuin kaikkea sitä läpi, niin se on ollut tosi monille ihmisille niin kuin hyvin merkityksellinen jakso ja myös niin kuin tuonut sellaista nähdyksi tulemisen tunteita, mitä ei ole muuten saanut, koska kuolema esimerkiksi on myös aihe, mistä ehkä tämmöisissä viihdepodcasteissa ei ihan hirveästi käydä keskusteluja. Ja jotenkin monesti ihmiset luulee, varsinkin uudet kerholaiset luulee, että me ollaan Lauran kanssa tunnettu tosi pitkään, että meillä on poikkeuksellinen dynamiikka meidän keskusteluissa ja semmoinen niin kuin turvallisuuden tunne ja sellainen lämpö. Ja ihmiset ajattelee, että se syntyy siitä, että meillä on niin pitkä ihmissuhde, että me tunnetaan toisemme läpikotaisin ja että me niin kuin tiedetään toistemme traumat ja me pystytään niin kuin keskustelemaan asioista niin, että me valmiiksi tiedetään, mitä se toinen sanoo. Ja sehän ei pidä lainkaan paikkansa, koska me ollaan käyty siis varmaan 90% keskusteluista, mitä me ollaan käyty, niin me ollaan käyty ensimmäistä kertaa niin, että se mikki on ollut päällä. Ja kaikki tuhannet kerholaiset on ollut siinä kuulemassa ne samat asiat ja ne samat tunteet. Me ollaan myös oltu riidoissa vähän sillä, että Emmillä oli pikkasen vähän hermomuhu ja mä oikein vielä siinä podcastissa tökin sitä kohtaa sillä, että sinä vastasit siihen sähköpostiin aika hassusti. Ja sen jälkeen, kun se mikit meni pois, mä se, mikäs meillä on täällä tunnelma? Että tää jotenkin oli, että sä et ihan lähtenyt tohon mun vitsiin, että onko meillä joku meininki ja me emme puhuneet, mutta WhatsAppiin tuli pitkä viesti, jonka kautta sitten käsiteltiin oikeat tunteet. Joo, kyllä. Siihenhän liittyi kaikkea sohvalla väärässä kohdassa istumista ja kaikkea muuta, josta myös pitkäaikaiset kerholaiset on sitten saanut kuulla nämä kaikki tarinat. On rohkeutta pitää huolta omasta sohvasta ja sen istumisasennoista. Mutta meillähän on siis sellainen sääntö, Laura. Meillä ei ole kauheasti sääntöjä, mutta meillä on sellainen sääntö sekä meidän ihmissuhteessa kerhotalon ulkopuolella että kerhotalossa, että oikeista asioista ei saa vittuilla. Että jos on sellaisia asioita, mitkä oikeasti hiertää, tai että toinen on tehnyt jotakin sellaista, mikä on jäänyt itseä vaivaamaan, tai sanoo siinä keskustelussa jotain sellaista, mikä loukkaa,
niin niistä ei saa lähteä piikitteleen. Että ne asiat pitää keskustella eri tavalla ja purkaa eri tavalla, joten sen takia me voidaan luottaa siihen, että jos mä vittuilen jostakin Lauralle tai hän mulle, niin että meillä on niinku yhteinen sopimus siitä, että tämä on ok, ja se ehkä luo turvallisuuden tunnetta myös kerholaisille. Kyllä. Mutta kun olen aloittanut puhumaan tällainen niin kuin hyvin keskeneräisesti, aika haavoittuvaiseen asemaankin asettanut niin kuin itsensä, niin ajattelen, että suuri rohkeus kerhotalossa on se luottamus, jolla me ollaan menty eteenpäin ja ajateltu, että kun me puhutaan tietyllä tavalla, niin myös kuulijat oppii ymmärtämään asioita, joita me ei välttämättä ääneen sanota, että kaikki mielipiteet, ne voi muuttua seuraavassa jaksossa ja sekin on niin kuin sallittua, että olen tätä mieltä nyt tai mulla on tällainen näkemys nyt, mutta itse asiassa kun pohdin sitä vähän myöhempään ja uudestaan, niin voinkin pyörtää kaikki ajatukseni. Niin ja niin kuin meillä ei ole ehkä semmoista pakottavaa tarvetta olla aina oikeassa. Eipä. Mutta siis meillä ei ole pakottavaa tarvetta, mutta me vaan siis ollaan toistuvasti oikeassa. Nimenomaan. Mutta kyllä me myös joskus tarkoituksellisesti tökitään vähän kerholaisia, jotta tai ei niinku ajatella myöskään loppuun asti, jotta ihmisille jää tilaa oivaltaa ja ajatella ja muodostaa ne ajatukset niinku itsenään. Ja ehkä niinku tuoreimpia nyt mielipiteen muuttumisesta tai siitä omien ajatusten kehittymisestä on tämä kevät ja se, että kun me ollaan ensi helmikuussa tehty UMK-jakso, jossa me oltiin sitä mieltä, että no kyllä ihmiset voi katsoa Euroviisuja ihan hyvällä niin kuin omalla tunnolla. Ja me luotettiin jotenkin siihen, että EBU tekee, Yle tekee niin kuin ratkaisut organisaatiotasolla ja että me voidaan ihmisinä olla tekemättä ratkaisuja. Niin toukokuussa me boikotoitiin Euroviisuja ja niin kuin, tehtiin jakso siitä, että mitä solidaarisuus palestiinalaisia kohtaan ja palestiinalaista niin kuin kansalaisliikettä kohtaan on. Ja siinä on niin kuin tämmöinen tietynlainen mielipiteiden muokkautuminen ehkä myös niin kuin, ja julkisesti tehty omien mielipiteiden niin kuin, muuttaminen. Joo, sitä kun on niin kovin rohkea ja menee sanomaan kaikkia ajatuksia, mitä mieleen tulee, niin myöskin Sanna Marin, entinen pääministerimme, on saanut paljon meiltä kritiikkiä ja myös aika paljon ihailuakin ja allekirjoittaneen osalta. Puolestasi. Mutta Sanna Marin on lopettanut minun seuraamiseni, mutta ei Laura Haimilan seuraamista. Se pitää paikkaansa, mutta että hänenkin kohuihin ollaan menty sillä todella niin kuin äkisti ja sitten samaan aikaan kun julkaistaan jaksoa, niin mä tajuin, että hetkinen, että nämä ihmiset, ketä näissä kohuvideoilla on, niin nämä on mun kavereita ja mun kollegoja ja mä tuun tapaamaan näitä uudestaan ja uudestaan. Ja nyt mä oon mennyt kritisoimaan niitä kovin sanoin, kertomatta sitä heille tai käymättä heidän kanssa mitään taustakeskusteluita. Ja näin ollen en päässyt Helsingin suosituimmille 30-sille ainoana seurapiirin jäsenenä, että olisi pitänyt vähän ehkä sillä himmailla, niin olisi ollut varmaan ihan kivat bileet siellä Sanna Marinin kanssa, mutta sitten niin kuin me ollaan aina ajateltu, että mikään aihe ei ole sillä niin kuin kritiikiltä vapaa, että kyllä me ollaan myös tosi paljon kritisoitu meidän vaikuttajakollegoja, vaikuttajissa on paljon kritisoitavaa. Tai ei kollegoja eikä niinku vaikuttajia sinä niinku ihmisinä, niin, mutta ilmiöitä. Kyllä. Ja sitä, niinku, millä tavalla ala toimii, mitä on kirjoittamattomat säännöt, mitä on kirjoitetut säännöt, mitä on kaikki säännöt. Ja niinku, meidän on ollut ehkä välillä vaikea ymmärtää sitä, että kun ihmiset suuttuu meille. Että miksi he suuttuu meille, kun eihän me tarkoiteta, että he on perseestä, vaan että jokin toimintatapa on niinku väärä tai että jotain olisi voinut tehdä paremmin. Niin ja varmaan me koetaan myös siis kritisoivamme siinä samalla niinku itseämme, koska me altistetaan se keskustelu julkiseksi. Mutta koska kello on nyt ajan tasalla ja se kertoo meille, että meidän aika alkaa pian loppua, niin kerrottakoon, että tämä rohkea riskinotto on ollut kannattavaa, koska kun me ollaan nyt vuosia puhuttu rohkeasti, mitä sylki suuhun tuo, ja kerrottu niitä mielipiteitä ja muokattu niitä mielipiteitä ja reflektoitu meidän omaa toimintaa ja kerrottu kaikki tämä niiden mikkien äärellä, niin se on johtanut siihen, että meidän ympärillä on niin kuin tuhansien, aivan siis mielettömän upeiden ihmisten, joita kerholaisiksi voi kutsua, joukkio,
jotka ymmärtää meitä, jotka näkee nyt meidän näköisiä ihmisiä jossakin ja toivottavasti samaistuu siihen ja kokee, että he ovat ihan täydellisiä ja upeita sellaisina kuin he ovat. Ja ainakin itsellä niin kuin mistään niin kuin mediakontekstista ei ole tullut näin välitetty, rakastettu ja hyväksytty olo. Joo, ja ehkä me... Ehkä me myös jotenkin ajatellaan niin, tai ainakin itse ajattelen niin, että me on siitä alkuvaiheesta, kun me on lähdetty sellaisesta uhripositiosta ja ulos jätettyjen ihmisten positiosta, niin me on niin kuin otettu tavallaan se narratiivi. Nyt jos täällä on joku kerhotalo bingo käynnissä, niin nyt saitte rastin siihen kohtaan. Mutta siis, että me on otettu se omiin käsiimme ja me on lähdetty muuttaan sitä tarinaa, mitä me myös itsestämme kerromme. Että meillä on valta tehdä se ja meidän niin kuin pitää tehdä niin. Ja meillähän on siis kerhotalojaksoissa usein opetus. Siellä lopussa, jos vaan muistamme sen opetuksen kertoa. Niin, tai jos on sellainen jakso, että siitä on mitään opetettavaa. Niin, joo, se on totta. Ja mä huomasin äsken, että täällä yleisössä on tällä hetkellä siis yksi esikuvani Roosa Meriläinen tuolla. Ja mä oon oppinut Roosalta 2 erittäin tärkeää asiaa. Ja toinen niistä on se, että aina tällaisissa tilaisuuksissa pitää mennä istumaan eteen ja keskelle, koska silloin tulet huomatuksi ja muistetuksi. Ja tällä opilla mä oon edennyt esimerkiksi mun työelämässä kaikkiin niihin paikkoihin, joihin mä oon edennyt. Mulle Roosa on opettanut, että vittu haisee hyvälle, mutta Kyllä. Se on myös tärkeä tieto. Kyllä. Ja kolmantena tärkeänä tietona on se, että meidän pitää muokata vähemmän meidän omaa persettä ja enemmän yhteiskuntaa. Ja mä ajattelen niin, että tämän kerhotalon opetus ylipäänsä on se, että meidän pitää lopettaa se itsemme pienentäminen ja muokkaaminen ja jatkuva mukautuminen siihen yhteiskuntaan ja yrittää jotenkin sopeutua siihen, millaiseksi se on rakentunut. Ja sen sijaan muokata se yhteiskunta sellaiseksi, että me mahdutaan sinne ja että te mahdutte sinne ja että kaikki muut ihmiset mahtuu sinne. Ja se saattaa johtaa esimerkiksi siihen, että sit ollaan täällä hyvän ystävän ja kollegan kanssa lavalla puhumassa tästä asiasta. Me voidaan pongata täältä yleisöstä kerhotalopaitoja ja me saadaan kellua sellaisessa aivan ihanassa, rakkaudellisessa, turvallisessa paikassa, mitä kerhotalo on myös tosi monille ihmisille. Niin kuin turvapaikka, turvallinen tila ajatella ja tuntee asioita. Jes, se oli siinä. Ei muuta kuin hei hei, niin kuin meidän podcasti loppuu aina. Kiitos. Niin, me mennään tästä nyt lämpiöön, joka on tuolla. Tuossa Roosa Meriläisen vieressä. Hän on siellä ekana jonossa. Hän on ensimmäisenä jonossa. Niin me mennään Lauran kanssa siis sinne. Olette tervetulleita. Ei meillä mitään ohjelmaa siellä ole. Voitte tulla kyseenalaistaa kaikkea, mitä äsken kuulitte. Niin, mutta kun tämä oli niin lyhyt, kun normaalisti me tehdään nämä 1,5 tunnin jaksot, niin voidaan jatkaa sitten siellä. Mutta kiitos, että tulitte. Kiitos.